Hän on Aladdin! Nelosen joulun pyhäpäivät täyttää Disney. Ja käy! Koko perheen viihdettä joulunpyhinä. Ja sitten matkustetaan! Sinä olet kuljettaja! Selvä, täältä tullaan! Pois alta! Tehotytöt tulevat! Papu on joukon johtohahmo, Pipa ilopilleri ja Poppana taistelijoista parhain. Tehotytöt Nelosen lasten aamuissa 10. tammikuuta alkaen. Luvassa on tässä aamumittaan muksulle vielä puuhapeteää ja joulutarinaa ja vaikka mitä. Ja vähän vanhempia varmaan ilahduttaa tuo kisapaketti aamun päätteeksi. Mutta siitä lisää vähän myöhemmin, nyt ruudun valtavat jättirobotti ja punapää. Uusi Hits for Kids. Hitit kaiken ikäisille ja kokoisille. Uskomaton määrä supertähtiä ja superhittejä. Nyt on ilo irti. Hits for Kids 3. Walt Disneyn syntymästä on 100 vuotta ja kanssamme sitä juhlistavat Lumikki ja 7 kääpiötä. Ujo, unelias, viisas, vilkas, jörö, lystikäs ja nuhanenä. Lumikki ja 7 kääpiötä nyt myös Disney DVD:nä. VHS:n mukana saat Disneyn joulusuosikit. Vauhdikas lastensarja Tehotytöt alkaa 4. tammikuussa. Osallistu Nelosen tehotyttökilpailuun. Äänestä oma suosikkisi ja voit voittaa Papun, Pipan tai Poppanan omaksesi jo ennen sarjan alkua. Osallistua voit Nelosen nettisivuilla. Ja sitten matkustetaan! Sinä olet kuljettaja! Selvä, täältä tullaan! Ne ovat pehmoisia ja hellyttäviä. Suloisia ja hurmaavia. Ne ovat maailman herttaisimpia eläinvauvoja. Niiden hassut toilailut ja hillittömät seikkailut pelmahtavat nyt ensi kertaa keskelle olohuonettasi. Tässä tulee Animal Babies. Se sisältää 3 toiminnantäyteistä kotivideota, jotka ovat palkittujen kuvaajien käsialaa. The Kitty Catsin tähtinä ovat kissimirrit, kuten pikkuleijonat, jotka opettelevat syöksymään saaliin kimppuun. The Bobby Dogsin katsojat pääsevät kurkistamaan telmiviä ketunpoikia. Ja The Teddy Bears esittelee pörröisiä karhunpentuja. Nämä luontovideot herkistävät, antavat tietoa ja viihdyttävät, tuoden perheellesi riemullisia hetkiä. Ne on pakko katsoa yhä uudestaan ja uudestaan. Tiesitkö, että kissat näkevät yöllä 6 kertaa paremmin kuin me ihmiset? Tai että yhdenkään leopardin täplät eivät ole samanlaiset kuin toisen. Saat tietoa näistä eläimistä ja lisäksi paljon muuta. Kaikki on pantu yhteen pakettiin nimeltä Animal Babies, joka tarjoaa kaiken ikäisille ikimuistoisen kokemuksen. Näet kymmenittäin eläinvauvoja lähikuvissa, niin luonnollisissa väreissä, että niitä tekisi mieli silittää. Animal Babies hurmaa kertaheitolla. Jos tilaat 30 minuutin kuluessa, saat lahjaksi ilmaisen bonusvideon, Baby Talkin. Sen parissa opit, miten eläimet kommunikoivat ja kuulet suloisen karhunpennun ihka ensimmäiset sanat. Saat vastauksen siihenkin, miksi kissimirrit naukuvat, mutta isot kissat vain karjuvat. Animal Babies on mainio lahjaidea. Soita heti ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa Animal Babies. Pakettiin kuuluu 3 videota, The Kitty Cats, The Puppy Dogs ja The Teddy Bears. Tekstiviestitilaukset puhelinnumeroon 17271.
Kirjoita TV Shop ja lisää tuotteen nimi, oma nimesi sekä osoitteesi. TV Shop toimittaa tilauksesi muutamassa päivässä. Maanviljelijä Pikkelsi on luvannut pitää pystyssä marsuhoitolaa loman ajan, mutta kun Putte puuttuu peliin, menevät elukat kyllä vähän sekaisin, possut ja marsut ja koirat ja muut. Tämänkertainen jakso on esitetty Nelosella viimeksi toukokuussa. Hän on Aladdin! Nelosen joulun pyhäpäivät täyttää Disney. Ja käy! Koko perheen viihdettä joulunpyhinä.